saipaa kyllä ihan jäätävän pahaa. Se ei ole kauhean hyvä. Ei, mä juon se. Ei. Kunnon en voi olla juomatta. Kunnon marttyyri, ihan paskaa missään. No, mä voin juon se. Ei kun minä juon. Mä uhraudun ne. Siitä olisi voinut valita ad players. Niin mä mietin, että jos me pystyttäis jotenkin mennä silleen, että on yhdellä tai mitä yhdellä. No siis tossa oli se, että sä... No niin, sit vaan basic mountain. Ei moni siikä. Mit mä saan ruotsin? Ruotsalainen. Hei! Joo! Siis loos! Se on viis. Pistä Rauski kuitenkin siihen. Pistä Rauski, kyllä Rauski tulee. Okei, meikä hoitaa. Ei se ei meetä. What the fuck? Pyöri sitä vauhtia, et... Vittu, tää on awkward. Aaaa. Ei vaan täytyy ton raja yli. Voiks se klaimpaa musta? Joo, siis se on se idea. Sun pitää päästä mahdollisimman korkealle. Niin. Vittu sä puolu tai se pelin? Oota. Mä sentään pääsin ton vuohen päälle. A. X. Se to. B. Ai, B sama. B! Sitä ei ottanut sinne B. Nyt se kulli piilaa, vittu kiipee. Mitä se mitään ympyrää tuo? Noin. Mitä? Lasketiinko toimii? Se teki sen vaikeaks, että on. Niin. Haluaisin sanoa väri, ihan väristä jotain. Mitä? Miks toi on noin... Miks toi on samankokoinen kuin valko... Siis minkä takia toi on samankokoinen kuin valkoisen miehen? Sen mä haluan tietää. Mitä meikä aloittaa vai? Aika jää. Kiipee sitä vuohen. Se on vuohta. Miks mä olen... Miks mun bebe? Miks mä olen... Mä tiiän, mä kävin Merkonomikkoon. Miks mä olen bebe? Se on vuohta. Mä vaan join sen. En mä kyllä mun mielestä. Saanko mä koskettaa sun hiuksia? Saat. Aha. Mitä vittua tosta tapahtuu? Mä oon juotava. Anteeks. Hyi! Tuot sä mulle yhden karhu. Karhu? Onks se tarvo vähän kahvimaitoa? Mä oon. Mielenkiintoinen ratkaisu sinänsä. No se on sen takia aika vaikeaks tolta puolelta tuleville kyllä. En mä oon striimissori. Hirveet tuskat kyllä jätkällä. Mitä sä teet? Vittu vaikeet, että voitat tän. You asshole. Nyt jos sä kosketan retriksen kulliin, niin sä oot jo homo. No niin, nyt tarkkana. Oh! Ai nyt menee jo adukseen. No nyt kyllä koskettaa kohta. Vähän takareisi. Aika seksuaalista meininkiä. Vähänkin liukkaampi anusta. Vähän sama B irti. Se vaan suikahtaa sinne sisälle. Ja sit X irti kans. Oh. Heilauta itse siitä. X kiinni. Nice. Y irti. Irti. No irti. No niin. Kyllä se bro. Siis se kenä on... Missä on kissa sun pään päällä? I don't fucking know. Moi vittu mun kissaparka vittu. X. Oi. Kyllä se nousee. Kyllä se. Seuraavaksi niin antakaa... X vähän niinku rosketti tossa. Et sä kerkee millään. Nyt pitäis alkaa tekee peliliikkeet jo. Pitäis sen nopeesti. Kaikki vaan paitsi yli. No ei hito. X kiinni sinne ja kaikki muut irti. Kaikki muut irti. Ei hito. Ei X irti. X vahinko. B, Y, irti. Heilauta. Y kiinni, X irti. Heilauta. X kiinni. Y irti. Heilauta. Heilauta. Mene! Oi, tää on kiinni. Ääneni kun väännän ripulia. Oh my god, mitä tää tekee? Lopeta. Jatka kävelee. Osaat sä kävellä? Kävele mun mulkulla nyt. Irti, et sä muuten nouse. Yti! Kyllä se nousee. Kaikki paitsi X. Se on siinä, se on Rex. Nyt on siinä. Se on siinä. Kerkeeksä? Voi kerkeä, jos on tosi nopea. B irti. Kaikki paitsi A irti.
Ei aata irti. Hei lauta, hei lauta. XL, XL, hei lauta XL. Ei meni jo. Aaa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 
Lord. Miten on nimet yleensäkään? Eikö tää on urheilijoita? Niin, vakava urheilulaji. No joo. Niin onks tää olympialaji nyt? Joo. En mä tajun, mulla oli niin helppo nousu. Vähän niinku lauantai-aamuna. No niin, pro. Nyt pro tulee käyhin. Mä käyn nyt kakkaalla! Kakkaa hyvin. That's cool. Hyvää kakkaa. Kiitos, että kerroit. Oho. No, olkaa hyvä. No just joo. Reilu kerho kokoontuu. Mulla on hirveä ongelma, kun mä en tiedä Xboxin tota... Niin kuin noin... Siis en mä ymmärrä, mitä semmonen likehuoraaminen on. Lähettäkää meidän rahaa, hei! Pistäkää kyhnyy tulemaan. Ai vittu, väärä. Väärä. Tässä oli sen kieltäpaska. Nyt tulee... Viis sekuntia! Meil on taankas! Mene! Oi jumalauta! X2! Oi hitto! Niin lähellä! Bordels. Porodiles. Pääsekö? Pääsee ihan hyvin aikaa. Ei nähtävää, niin sen takia. Tää on kyllä nyt menee aika itkeeksi. Young Sang. Ei... Suoraan kullistiin. Nice. Suoraan kullistiin. Toisestakin. Oo! Ne maistuu vähän mehujäiltä. Pieniä heitä. Tää näyttää mielenkiintoiselta. Ei tässä oo mitään kiirettä. Vai siis pääseekö täältä tarpeeksi ylös? Ei. Tää maistuu kyllä ihan karkeen. Sun täytyy kiivetä, kato. Tää pääsee. Kuka otti vielä? Mä otan. Sitä tulee Rauskin spesiaali. Tää ei oo itse edes kovinkaan pahan moi boosti. Niinpä. Et sä, mitä sä edes nuuset tosta näin? Näin, A ylös. Näin. A ylös ja startti. Ei se riitä. Yes! Bullshit! Tere tulemasta! Just riitti. Bullshit. Helvetin makea. Joo, siinä on tota, siinä on sitä oksennut, mitä me vedettiin shotteina. Pisangi, Koskenkorvaa ja sit Fanta Exoticki. Niin siinä on viinaa ja sit on Fanta Exoticki. Joo, kyllä. Viinaa ja sit Fanta Exoticki. Mene, ota nyt sit kiinni. Älä nyt huuda siinä mikrofonin, vitun runkari. Se heti otas se päin. Mm. Okei, noin. X-a. Noni. A. Mikä A? A. Toi. Ei, toi kaikki jäi kiinni. Y ja B jälti. Noin. A irti. Ja Y kans. Y kans meni. Sit X-an kai meni. X-an kai. Tää on meillä on pystynyt. Kaikki paitsi A irti ja heillä otat sen X-an kanssa. Näin se vitun muviin. Vittu mikä asia on yhdenkin käden. Toi tulee olemaan kyllä vaikea seuraava. Ota sit munasta kiinni. Tää on tästä vipuvartena. Se ketä tän voittaa saa... Läppävikapokaali. Lopun disto. Eli tota, se ketä voittaa tän saa läppävikapalkinnon. Not even close, baby! Jos mietit... Sulle, mitä hyviä puolia on asu Sveitsissä? No lippu aika iso plussa kyllä. No! Oi vittu. Mä en tiedä. Yllä ylös. Ei. No. Tretris eliminoitu. Kuinka moni on jäljellä? Täällä on 3 jäljellä. Joo. Vähän hidas aloitus. Vähän on aika paha jo. No nyt jo aika paha. Ei kestä paineita. Jappis vittu kunnon pelaa kunnon. Ei kestä paineita. Kai kato kun ei. On vieläkin ruohonjuuri taso. B. No niin. Ei. Oh shit. Kyllä. Pelastus. Fuck. Eikä. Nice. Se joka voittaa tämän läppävian Mount Your Friends -kilpailun saa Lanvin tekemän LV-tuopin. Tää on siis tuoppi, mihin on timantilla kaiverrettu LV:n logo. Saatana, Kattokaa tätä. Se on kyllä hieno. Vittu. Hyvä kiva. A irti. Turpa kiinni. No. Ei tollasest raskis juoda. Oh, tää on helppoa. Helposti menee. Ei ruvesta tiukkaa.
jää hyvin aikaa. Helposti. No niin, ei ole hätää. Ei tule edes tiukka. Sinne menee. Ei oo mikään. Sinne. Sitten Beirti. Beirti, Beirti. Sekunti jäi aikaa. No, mä pystyn painaa starttiin samaan aikaan ja nostaa noita ihan laajaa. Axelri, Beirti. Oustalas. Beirti. Angas eteenpäin. Nyt sitä motivaatio chatti oikeesti. Nyt irti. Agini. Ei oo kyllä nyt hyvä, jos mä oon Ei oo nyt hyvin Airti. Helvette. Yyrti. Aksirti. Peirti. Kyllä tommonen rakkilaan. Oho! Kaveri sulle. Nouse! Ei nouse. Airti. No niin, Jacki, kumpa te temppaatte? Beirti, Bella, ja sit vasemmalta. Visu vai Zappis? Go! Axirti. Vasemmalla, B kanssa vasemmalla, 5 sekuntia. Ei tuu edes kiire, ei oo mitään panikkiä. Vaan irti vaan. Mitä? Oi, no niin! Hei! Nyt annetaan aivan täys. Ai, hän on tää lauha. Sä vaan saat, mut siis kaikki muut. Saa. Vitu saa suolata. Ei se oo mun tyyliä, koska mä tiedän, että Zappis feilaa. No mä voin suolata sun puoleen. Et sä saa suolata, jos puhuttiin. Oh fuck. X-eirti. Joo, kiitos. Nyt yystä. Ota yystä silleen, että... Noin. Sit on se naisilla päättää tonne. Mut mä joudun koko ajan tonne huonoon puolelle. Ei hemmetti. Tää on niin rikken. Mitä? 30 sekuntia! Ei vittu, mulla ei lannu pilaa. Nyt kaikki irti. Kaikki irti. Sit A. Sit Y. A irti. Pää irti! Tätä mun pää! Pää irti! Y. 10 sekkaa. Ei hitto sä ehdit. Ehtiikö? Y irti. Ette eri! Ole! Visu voittaa! LB-kupin! Ole! Olkaa hyvät! Kaunis neito tulee noutamaan ja tuomaan sen Visulle! Visu on LB-kupin voittaja! Mount Your Friendsissä! Ei hitto! Missä kavereita ei ole! Ei oo! Mutta niitä silti löytyy! Onneksi olkoon Visu! Aivan mahtavaa! Kerro kaikki se mahtavaa! Tiedättekö miten mun mielestä pitäis pelata sitä Duckbellia uudestaan? Se on aika pitkun huikee taistelu! Se oli kyllä! Siinä oli meininki! Good game! Well played man! Well played! Hyvin pelattu herrasmiehet! Kyllä! Onks meillä edes jotain peliä mitä me ei olla tässä vaiheessa vielä? Niin oli on aika montakin itseasiassa, mutta siis me mennään fiiliksen mukaan! Mennään fiiliksen mukaan! Mitä pelejä sit on mitä me ei...